Katsotaan tällä videolla, mistä kirjanpito kannattaa aloittaa NetVisorissa ja mitkä on niitä ihan ensimmäisiä asioita, mitä asetuksia nyt sitten järjestelmään tarvitsee tehdä. Ensimmäisenä kannattaa aina muistaa se, että kirjanpito aloitetaan NetVisorissa aina jonkin kuukauden ensimmäisestä päivästä alkaen. Tällä varmistetaan se, että kaikki reskontrat lähtee jouhevasti juoksemaan heti ensimmäisestä päivästä alkaen. Tässä on nyt jonkin verran kerrottuna, minkälaisia asioita kirjanpidon aloittamista varten täytyy NetVisorissa tehdä. Lähdetään nyt ensimmäiseksi liikkeelle kirjanpidon asetuksista. Niistä tullaan käymään kaikki yksittäin läpi. Tärkeimmät näistä on tilikaudet, tililuettelon muokkaaminen, tositelajit ja laskentakohteet. Näiden perusasetusten lisäksi usein on tarpeen tuoda NetVisoriin myös edellisten tilikausien vertailutietoja. Nämä vertailutiedot voidaan tuoda joko tietojen tuonnilla, eli käytännössä päiväkirjatiedoston avulla, tai ne voidaan syöttää ihan alkusaldoina muistiotositteella. Kirjanpitolain näkökulmasta vähimmäisvaatimuksena on aina se, että edellisen tilikauden taseen, loppusaldo ja tuloslaskelman vertailutiedot täytyy löytyä järjestelmästä. Ja yksi tapa tämän tekemiseen on ihan muistiotositteella vertailutietojen syöttäminen. Tästä on itse asiassa ihan oma videonsa olemassa. Ja tuosta tietojen tuontimahdollisuudesta löytyy sitten oma kurssinsa. Mutta siirrytään tuonne NetVisoriin ja lähdetään ihan katsomaan ensimmäisiä perusasetuksia. Kaikki kirjanpidon asetukset löytyy kätevästi yhdestä paikasta. Mennään tänne taloushallintoon ja otetaan kirjanpidon asetukset. Tämä listaa pitkän listan kaikenlaisia mahdollisia asetuksia, mitä NetVisoriin nyt kirjanpidon osalta voidaan tehdä. Ja tällä videolla ja seuraavilla videoilla lähdetään nyt käymään näitä oleellisimpia asetuksia läpi. Aloitetaan ensimmäisenä näistä kirjanpidon ja velvoitteiden asetuksista. Täältä löytyy muutama perusasetus, mikä on hyvä käydä tässä alussa aina läpi. Muutamia valintoja voidaan täällä tehdä. Yritys ei ole ALV-velvollinen. Tähän jos laittaa valintaruudun, niin silloin kaikki alvikäsittely lopetetaan NetVisorissa. Eli tätä voidaan käyttää ainoastaan sellaisilla yrityksillä, millä ei ole yhtäkään verollista tapahtumaa. Jos sieltä löytyy yksikin verollinen tapahtuma, niin silloin tämä alvikäsittely täytyy pitää täällä päällä. Sitten löytyy tällainen oletus ALV-vähennysprosentti. Tämä liittyy siihen, jos yrityksellä on osittaista alv-käsittelyä. Silloin tähän kenttään laitetaan se vähennyskelvoton osuus. Eli jos esimerkiksi yritys saa vähentää arvonlisäverosta 65%, niin silloin tähän kenttään laitettaisiin 35%. Mutta jos siis osittaista alvia ei ole, niin tähän kenttään ei tarvitse laittaa mitään. Tämä kenttä ja tämä toiminto on käytössä osto-osiossa siellä ostolaskukäsittelyssä. Sitten löytyy pieniä yksityiskohtia, asetuksia, halutaanko näyttää tositerivien selitteet päiväkirjalla. Se nyt on makuasia, miten haluaa tehdä. Valvontailmoitusten lähetystapa kannattaa valita sähköiseksi. NetVisor tukee valvontailmoituksen sähköistä lähetystapaa. Jos jostakin syystä ei haluta sähköisesti lähettää, niin silloin tietysti voi laittaa tuohon manuaalisen. Ja viimeisenä vielä voidaan määrittää arvonlisäverojen verokausi. Kuinka usein arvonlisävero maksetaan yrityksessä. Kuukausi on varmasti se tavallisin, mutta valittavana on sitten vielä neljännesvuosi tai vuosi.
Minkä tahansa näistä 3 valinnasta valitsee, niin silti NetVisorissa se arvonlisäverokirjaus tehdään kuitenkin joka kuukausi. Ilmoitus sitten tietysti tuon verokauden mukaan. Ja muistetaan vielä lopuksi ottaa päivitä. Takaisin siihen kirjanpidon asetukset listaukseen päästään täältä ylhäältä kirjanpidon ja velvoitteiden asetuksista, niin palaudutaan tänne. Katsotaan vielä tässä samalla omaverotiedot. Näihin omaverotietoihin käydään syöttämässä verotoimiston tiedot. Täällä onkin jo etukäteen käynyt syöttämässä. Eli nimeksi esimerkiksi verohallinto ja tilinumeroksi tulee se tilinumero, mihin arvonlisäverot maksetaan ja viitteeksi se viite, minkä verottaja on teille antanut. Ja tallennetaan. Nämä on hyvä täydentää jo tässä vaiheessa, jotta sitten kuukauden päätöksessä se alvitilisiirron lähettäminen onnistuu. Ja takaisin päästään taas tänne. Katsotaan seuraavilla videoilla lisää näitä asetuksia.